Olipa kerran hyppelihiiri. Hyppelihiiri oli lähdössä kylpylään Martti Metsähiiren kanssa. Ne menivät isoon kylpylään ja ottivat kylpytakit ja uikkarit ja uimalasit mukaan ja menivät sinne uiskentelemaan. Ja pukuhuoneessa he riisuivat vaatteet ja hyppelihiiri pesi itsensä ja meni kylpylän sisälle ja katsoi, että oho, tuollahan on iso liukumäki, menenpä siitä heti. Ja hän laski liukumäestä ja plötsis lötsähti isoon altaaseen ja ui sieltä reunalle ja katsoi, että no missä se Martti Metsähiiri on. Hän meni etsimään Martti Metsähiirtä. Olisiko hän mennyt Poreammeeseen? Hän katsoi Poreammeesta, mutta ei siellä näkynyt Martti Metsähiirtä. Hän katsoi toisestakin Poreammeesta, mutta ei sielläkään ollut Martti Metsähiirtä. Missä hän oikein on? Onko hän tuolla vauvojen altaassa? Hän meni vauvojen altaaseen, mutta siellä oli vain pikkuvauvoja, jotka uiskentelivat siellä. Sitten hän meni katsomaan isosta altaasta, missä oli uimareita. Ei sielläkään ollut Martti Metsähiirtä. Missä kummassa se on? Onko se Liukumäessä? Hän meni Liukumäkeen ja laski Liukumäen. Mutta ei sielläkään ollut Martti Metsähiirtä. Onko se kylmässä altaassa? Ei se ollut kylmässä altaassakaan. Voi ei. Onko Martti Metsähiiri hukkunut? Menenpä katsomaan saunasta. Onko Martti Metsähiiri saunasta? Hyppelihiiri meni saunaan. Ei, sielläkään ei ollut Martti Metsähiirtä. Voi ei, hän on joutunut jonnekin mihinkään. Hän meni kysymään uimavalvojalta. Hyvää päivää, uimavalvoja. Oletko nähnyt sellaista Martti Metsähiirtä? Hän tuli minun kanssani kylpylään, mutta hän meni jonnekin eksyi, enkä ole nähnyt häntä. Enpä ole nähnyt täällä muita hiiriä kuin sinut juoksentelemassa ympäriinsä, sanoi uimavalvoja. Voi ei, ajatteli hyppelihiiri. Mitä minä nyt teen? Minun pitää lähteä takaisin kotiin ja sanoa Karhuvaarille. Hyppelihiiri kävi suihkussa ja meni takaisin pukuhuoneeseen. Siellä Martti Metsähiiri oli. Hänen housustaan oli mennyt nappi jumiin, eikä hän ollut päässyt kylpymään ollenkaan, sillä hän ei ollut saanut vielä vaatteita pois päältä. Ja sitten hyppelihiiri auttoi Martti Metsähiireltä vaatteet pois päältä, ja he menivät yhdessä molemmat kylpylään. Kylpylässä tapahtuikin eräs jännittävä asia. Se oli sellainen, että kun hyppelihiiri meni Liukumäestä, hänen varpaansa jäi Liukumäkeen jumiin. Hän ei päässyt eteenpäin. Kaikki ihmettelivät, että missä hyppelihiiri oikein on. Hän oli jumissa Liukumäestä. Ja siellä hän ei päässyt mitenkään pois. Auttakaa, auttakaa, huusi hyppelihiiri. Minä en pääse eteenpäin. Mutta kukaan ei kuullut, sillä hän oli juuri tunnelin kohdalla, eikä kukaan nähnytkään häntä. Mutta yhtäkkiä kaikki ihmettelivät, miten Liukumäessä on koko ajan punainen valo, eikä vihreä valo syty ollenkaan. Silloin yksi pieni koiranpentu laski Liukumäkeä ja hän näki hyppelihiiren siellä. Hän meni heti kertomaan uimavalvojalle. Hyppelihiiri on jäänyt jumiin Liukumäkeen, mennään auttamaan häntä. Ja sitten uimavalvoja tuli ja auttoi hyppelihiiren irti. Ja sitten he molemmat plötsähtivät alas altaaseen. Plutsis. Se oli hausua ja vähän jännittävääkin. Sitten he menivät porealtaaseen ja siellä tuli isoja poreita. Hyppelihiirellä meni poreita nenään ja se kutitti. Hui hui, hän sanoi. Olipa se hassua. Sitten he menivät katsomaan toiseen porealtaaseen ja siellä oli niin paljon ihmisiä, että sinne ei mahtunut ollenkaan. Tehdäänkö tuonne iso pellehyppy tuonne keskelle, kuiskasi hyppelihiiri Martti Metsähiirelle. Tehdään vaan niin, kaikki säikähtävät. He ottivat vauhtia ja hyppäsivät ison pellehypyn suoraan porealtaan keskelle. Loiskis! Ja kaikki ihmiset siellä kastuivat. Apua! Apua! He säikähtivät. Mikä tämä oli? Silloin uimavalvoja tuli sanomaan. Porealtaaseen ei saa hyppiä, kuulkaapas hiiret. Nyt teidän pitää mennä hyppimään tuonne hyppyaltaaseen. Sitten he menivät hyppyaltaaseen ja tekivät sinne hassuja temppuja. Hyppelihiiri hyppäsi ison mahaplätsy niin, että hyppäsi mahalleen. Molskis! Martti Metsähiiri hyppäsi
niin, että pää edellä meni veteen. Hui! Häneltä irtosi uikkarit jalasta, kun hän meni niin kovaa. Apua! Missä on uikkarit? Hän sanoi. Hui, tuolla ne kelluvat. Ja hänen piti uida uikkarit takaisin itselleen. Sitten he olivat jo niin väsyneitä, että he päättivät lähteä kotiin, mutta he ostivat vielä limsat lopuksi itselleen ja joivat ne. Ja sitten he lähtivät kotiin. Heillä oli ollut hauska päivä kylpylässä. Sen pituinen se.